Okei. Eiköhän mä aloiteta pikkuhiljaa, koska mulla virallisesti ohjelma alkaa nyt. Eli muutta mutkitta terve kaikille. Tää ohjelma tulee tutustuttamaan todennäköisesti teidät kaikki Fate-tarinoiden maailmaan. Mun nimi on Marko Lamppa, jos kaverit sanoo Lampdaks tai Lampaks, miten vaan haluu. Ja mä oon tänään teidän turistiopas tähän aivan absoluuttiseen hulluun kyytiin. Jos tulee jonkinlaisia aatteita tai kommentteja, niin ohjelman jälkeen on todennäköisesti aikaa kysymyksille. En ole ihan täysin varma, mutta jos ei ole, niin mä muistutan tässä nyt ensimmäisen kerran ihan tässä alussa, että meillä on olemassa Desukonissa hieno ohjelman palaute, minkä saa suoraan sinne ohjelman nettisivuille kirjoittaa klikkaamalla lisää palaute. Mutta jos haluaa heittää semmoisia tosi spontaaneja aatteita, mitä mä aina tykkään lukea, niin tommonen hashtag to Fate Desu toimii hyvin paljon siihen, että mä todennäköisesti viikonlopun aikana sitten selailen sitä ja hihittelen, jos sinne on joku pistänyt jonkun hauskan kommentin tai vitsin tai muun jutun, että lämmitätte mun mieltä. Myös kritisismi on ihan täysin tervetullut, että jos te haluatte haukkua mut maan rakoon, niin mä voin kiittää sillekin, koska se luulee oikeasti. Joo, toivottavasti kaikilla on tulossa hyvä viikonloppu. Jälleen kerran mä muistutan, juokaa, syökää, hankkikaa suolaa, nyt on tosi kuuma. Okei, aloitetaan tällä. Pitää pistää huomautuksia saman tien. Mä tuun välttelemään spoilereita mahdollisimman paljon, mikä tekee tästä aika katalogisoivan ohjelman. Mä oon yrittänyt myös vältellä katalogisointia todella paljon, mikä oli aika hieno trapetsitaiteilun suoritus. Toivottavasti tästä tulee mahdollisimman mielekäs. Joitain asioita mä tuun spoilaamaan, mutta ne spoilerit tulee olemaan mahdollisimman lieviä, mitkä sijoittuu enemmän esimerkiksi siihen, että miten joku asetelma alkaa jossain maailmassa, vain avatakseni sitä, että minkä perusteella se sitten eroaa toisista maailmoista, ja minkä takia te ei välttämättä kuulu välittää siitä ollenkaan, ainakaan vielä tässä pisteessä. Mut joo. Välttelen siis mahdollisimman suoraa spoileria. Tämän pitäisi olla mahdollisimman helppoa, pureskeltavaa, mukavaa settiä. Ja koska tästä löytyy tosiaan tosi paljon sisältöä, meillä on light noveleja, visual noveleja, mangaa, pelejä, adaptaatioita, galore, spin-offeja, huumorijuttuja, niin mä tuun keskittyä vaan tiettyihin teoksiin sen perusteella jälleen kerran, että mä haluan tehdä tästä helppoa ja niinku tosi yksitoikkoista tai semmoista, että tähän pääsee sisään näin. Eli mä en tule välttämättä puhumaan adaptaatioeroista ollenkaan. Se ei ole tämän homman pointti. Enkä mä ole edes lukenut niin paljon näiden manga-versioita tai muuta vastaavaa, että mä voisin väittää olevani jonkinlainen tietäjä niistä asioista. Plus jos mä oikeasti puhuisin niistä kaikista, niin me oltaisiin täällä vielä Frostissa odottamassa, että mä pääsen loppupisteeseen. Aloitetaan ihan perusteista. Mitä Fate on, mikä se pointti on, mistä ne tarinat kertoo. Fate on enemmän tai vähemmän jokaiselta tarinaltaan, löyhästi, ytimeltään tarina, missä vahvat maagit kutsuu tämmöisiä historian suuria sankareita, jotta ne voi sen jälkeen vetää toisiansa tosi kovaa pataa, jotta ne saa tuommoisen hienon tupperware-kupin, mikä myös pyhänä graalina tunnetaan. Tämän pyhän graalin pointti on se, että se pystyy vähän niin kuin täyttää teidän toiveet ja niin edelleen. Eli se on tosi iso, haluttu, kiva juttu. Näissä on tiettyjä eroavia elementtejä näissä tarinoissa, mitkä perustuu enemmän sit siihen, että kuinka monta sankaria kutsutaan. Aina ei välttämättä kutsuta samaa määrää sankareita. Kuinka monta maagia on, aina ei ole välttämättä sama määrä maageja. Eli näissä on tiettyjä semmoisia venyvyyksiä ja eroja, mitkä voi olla hämmentäviä, jos on tavallaan niinku tutustunut vaan siihen ensimmäiseen teokseen, joka väittää, että niitä on aina 7, aina, ja sitten heti sen jälkeen niitä ei enää ikinä ole 7. Tämä on selkeä sitten myöhemmin, kun me lähdetään avaamaan, että minkä takia nämä asetelmat muuttuu. Mä puhun näistä sankareista. Ne on jaoteltu tämmöiseen mukavaa 7 helposti nieltävään klassiin. Ensimmäisenä on tämä kaikkien lempari tunnettu Saber. Tämä on tämmöinen miakan mestari. Tämä osaa tehdä mitä tahansa miakalla, vaikka surffata ja muuta vastaavaa. Mutta koska se käyttää miakkaa, niin sitten se on Saber. Tämä on aika yksi selkeästä, eikö? Saber, miakka, se käyttää miakkaa. Yes. Sitten on Archer, mikä ei koskaan käytä jousipyssyä. No okei, joskus se käyttää jousipyssyä,
Mutta yleensä siinäkin kohtaa se ampuu siellä miekkoja tai muuta vastaavaa. Archereiden klassiin kuuluu myös se, että ne pystyy myös heittämään teitä satunnaisella objekteilla, niin kauan kunhan se on joku objekti, millä se heittää sua, se on todennäköisesti archer. Sitten on taas vähän vakavemmassa nämä lanserit, mitkä on keihään oppijoita. Yllätys, yllätys, jälleen kerran, lanser, keihäs. Mites se archerin laita sitten? Ei mennyt ihan. Sitten on rider. Ne on tunnettu nopeudesta ja satunnaisten asioiden ratsastamisesta. Tässä on esimerkki semmoisesta pelistä kuin Fate Grand Order, jossa Medb haluaa ratsastaa miehiä, koska se voi. Miksei? Okei. Okay. Sitten meillä on kasterit, jotka on näitä mystiikan ja magian mestareita. Tässä on tämmöinen hieno tämmöinen potenssiin kaksi, että maagi kutsuu maagin tapellakseen maageja vastaan. Ok, kaikilla muilla on jotain muuta kuin maageja, eli tää on vähän yksitoikkoinen tiimi, jos sä kutsut kasterin. Mut sit kastereilla on kaikenlaisia semmosia hienoja jippoja ja kikkoja, koska ne on historian tunnettuja maageja, niin sit niillä voi olla myös paljon vahvempaa magiaa, mihin se itse nykyajan maagi ei välttämättä tule ikinä kykenemään. Nää on siis tavallaan semmosia buffattuja maageja niihin verrattuna. Sitten on Assassin, joka on aina Hassan. Ja sitten on Berserker, joka on tosi vihane. Nää 7 luokkaa on ne, millä ne maagit taistelee toisiansa vastaan. Ellei niillä on Avengeria, joka on ihan sama asia kuin Berserker, mutta se kuuntelee My Chemical Romancea. Tai Bullet for My Valentinea riippuen Avenger-klassista. Tai jos ne käyttää ruuleria, joka sen nimestä huolimatta ei käytä viivottimia. Mutta sitten voi myös kutsua Shielderin, mutta vain jos ne on Fujimaru Ritsuka. Kukaan muu ei kutsu Shieldereita, piste. Eli näiden 10 klassin avulla me tapellaan tästä Graalin maljasta. Paitsi jos sä kutsut Foreignerin, Alter Egon tai muun Cancerin. Tässä alkaa olla tämmöinen tietty kuvio, mitä mä yritän tälleen niin kuin ystävällisesti ihmisille avata. Et säännöt ei ole ihan silleen niin kuin solideja ja tarkkoja tässä maailmassa. Mikä jälleen kerran aiheuttaa vähän sitä, ainakin faniyhteyksissä, missä ihmiset riitelee siitä, että onko se tarkkoja vai ei. Koska mä oon kivenkovasti väittänyt ihmisille, että 7 Cervantia on aivan täysin hevon kukkua, koska meillä on niin paljon enemmänkin. Ja sit siihen tulee 300 vihasta vastausta, että no se selitetään näillä 16 000 erinäisellä syyllä, minkä takia näitä on lisää ja oikeasti niitä on vaan 7. Eli tässä on semmosia tiettyjä eroavaisuuksia. Mulle molemmat metodit on ihan ok. Pointti on se, että vähän mitä tahansa voi tapahtua. Ei kannata odottaa semmoista tietynlaista konsistenttiota välttämättä näiden kanssa, jos haluaa niinku tuttua ja turvallista ja luotettavaa. Nämä asiat venyy ja paukkuu. Mutta ensimmäinen neuvo näistä on, että te voitte myös kutsua pretenderin. Okei. Premissi kysyy kuitenkin aina samana. Se on joka kerta sama juttu. Meillä on maageja, mitkä kutsuu näitä sankareita, ja sitten sankarit mätkii toisiansa, tai maagit mätkii sankareita, tai sankarit mätkii maageja, mikä on yleensä tosi lyhyt tappelu. Yleensä. Et jos joku kysyy teiltä, että tiedättekö mistä Fate kertoo, niin tässä on ensimmäinen oppitunti neille, jotka haluaa osata selittää, että mistä Fate kertoo. Fate kertoo maageista, jotka kutsuu sankareita. Piste. Tästä Fate kertoo. Sitten jos halutaan oikeasti syventyä monimutkaisille ja isommille poluille, tai jos te juttelette jonkunkaan, joka on oikeasti tutustunut Feittiin, niin sitten se saattaa suuttua teille tästä. Mutta älkää ottako sitä henkilökohtaisesti. Se vaan oikeasti tykkää niistä asioista tosi paljon. Mä oon tutustunut Fate-fandomiin hetken aikaisesti, monen vuoden takaa. Ja vaikka niillä on usein semmosia tosi tavallaan niin kuin intensiivisiä tykkäämisen pisteitä tätä sarjaa kohtaan, niin ne on oikeasti myös yhtiä hienoimpia faneja, mitä mä tiedän sillä, miten omistautuneita ne on tälle asialle. Asia, mikä tullaan huomaamaan tämän ohjelman aikana, kun me ruvetaan puhumaan kääntötöistä. Okei, Fatein alun perin sai semmoinen studio alueelleen kuin Type Moon, jonka perustajana toimi 2 ihmistä. Kinoko Nasu ja Takeuchi Takashi. Mä aluksi mietin, että onkohan näistä jätkistä oikeasti olemassa minkäänlaista kuvaa. Käsittääkseni niistä on olemassa joitain kuvia, mutta koska he haluaa näyttää itsensä näiden avatarien kautta ja tavallaan olla esittäytymättä välttämättä, niin mä kunnioitan tätä tässä kohtaa, että me tiedetään nimet ja noilta ne näyttää. That's it. Ja alun perin tämä kyseinen yhtiö julkaisi sitten tämän Fate Stay Night-nimisen Erogen.
Tässä kohtaa huomautetaan tämmöinen asia, että kyseessä on tosin eroge, ihan oikeasti eroge. Tämä on niin hieno kuva. Mä en valehteli, jos mä sanoin, että mä tein tämän koko ohjelman uudestaan, vaan kirjoittaakseni tämän kuvan tähän sisälle. Kaikkien pitää nähdä tämä kuva feitistä. Eli tässä on pornokohtauksia tietyissä peleissä, ei kaikissa, joissain. Ensimmäisessä teoksessa, mikä vuonna 2004 julkaistiin tosiaan on, niitä on kourallinen, ne on tosi huonoja, en suosittele katsomaan. Mä en ole ikinä ollut yhtä niin kuin silleen, voisiko jo skip. Mut joo, tää samahenkisyys silti säilyy sit tulevissa jutuissa, et jos miettii sitä, että minkälaista settiä tulevissa feiteissä on, niin siellä on fanserviceä suuntaan tai toiseen. Oh daddy. Se on jokaisen unelmavävy, ai. Mut joo, onneksi tästä feitestä tehtiin sitten, ihan tästä alkuperäisestä vuoden 2004 feitestä tehtiin semmonen helpommin nieltävä erotiikkaa sisältämätön versio nimeltä Realta Nua. Tässä kohtaa mun pitää huomauttaa, että näillä on tosi paljon erilaisia nimiä, ja teidän ei oikeasti kuulu välittää niistä nimistä välttämättä niin paljon. Fate Stay Night ja Fate Stay Night Realta Nua on sama teos, toinen ei yksinkertaisesti vaan sisällä niitä erotiikkakohtauksia, ja sisältää esimerkiksi ääninäyttelyn, mikä on aina kivaa, kun luetaan tämmöisiä asioita. Eli ne on päivittänyt tiettyjä asioita, poistanut tiettyjä asioita, mutta jos te tykkäätte siitä erotiikasta, niin en mä tuomitse teitä. Kattokaa siinä kohtaa tai lukekaa se ihan alkuperäinen 2004, ja mun mielestä siitä on olemassa myös siis Realta Nuasta versio, mihin on vaan pistetty ne erotiikkakohtaukset sisälle, jos haluaa sen niinku ihan täyden alkuperäisen konseptin. Tässä Realta Nua-versiossa ne erotiikkakohtaukset on korvattu erilaisilla selityksillä maailman sisäisesti sille, miten ne toimii, koska ne erotiikkakohtaukset on tietysti selittänyt jonkinlaista elementtiä siinä tarinassa, ja niille piti keksiä uusi selitys. Mutta tämä on nyt tavallaan niinku semmoinen ensimmäinen teos, mistä on yllätys järkevää aloittaa. Aloittakaa luvusta 1. Fate Stay Night kertoo tämmöisestä jätkästä kuin Emiya Shiro, joka kokee pienenä lapsena vähän pahoja asioita. Se on semmoinen pieni katastrofi ja niin edelleen, mutta sitten sen nappaa omaan suojeluunsa sen adoptioisä Emiya Kiritsugu. Adoptioisä, eikö se mene toisin? Tämä kakara adoptoi sen isän, päätetään näin. Ja tämä Emiya Kiritsugu sitten opettaa tälle lapselle tiettyjä semmoisia arvoja oman itsensä kautta, että hän on vahva oikeuden puolustaja, mutta hän on myös jotain erikoista. Hän ei ole normaali ihminen, hän osaa taikuutta. You're a lizard, Harry. Tämä on paljon siistimpi meininki mun mielestä kyllä. Mutta sitten tässä kohtaa niin Shiro joutuu sitten vähän myöhemmin tämmöiseen Graalin sotaan, mistä mä alun perin selitin, ja siitä Fate Stay Night kertoo. Tässä on kaikki, mitä teidän pitää tietää tästä pohjalta nyt silleen niin kuin Fate Stay Nightin asetuksesta. Fate Stay Nightissa on 3 eri reittiä, mikä tekee siitä ihmisille, niin kuin minä, joka on anime-only ihanuus ihminen, joka ei pysty lukemaan tekstiä. Jos sulla on 2 lausetta tekstiä, niin mä oon jo kadonnut siinä kohtaa. Mä oon lukenut tämän koko jutun kyllä, se oli pitkä juttu mulle, mutta mä pystyin siihen, koska mä tykkään tästä niin paljon. Tämä tuntuu pitkältä. Yksi reitti keskimääräisesti on noin, olikohan se 40-50 tuntia, mitä mä nyt keskimääräisesti katoin, joista toi Heaven's Feel on sitten vielä vähän pidempi. Ja nämä on jaoteltu teknisesti vaan sen perusteella, että ketä Shiro panee missäkin reitissä. Tämmöiseen tyyliseen Bishoujo-genre-pelin pariin tältä vuodelta. Mutta ne muuttuu aika huomattavasti sen päätösten perusteella, mitä Shiro tekee tämän pelin aikana, joten nämä 3 reittiä ei ole yhtään samanlaisia toistensa kanssa. Näissä on hyvin erilaisia tapahtumia, ja niissä tapahtuu tosi erilaisia tärkeitä asioita, mitkä kuvaa sit niiden hahmojen kehityskaarta, sun muuta vastaavaa. Joten jos joku on sitä mieltä, että voiko mä lukea näistä vaan 1, niin sori, ette oikeastaan voi. Jos te haluatte sen täyden latingin, niin sit pitää lukea se koko juttu, koska muuten ei oikeastaan niinku saa semmoista koherenttia täyshienoa kuvaa siitä, että mistä Fate oikeastaan kertoo. Ainakin tämä ensimmäinen teos. Vuosi kuluu sen jälkeen, kun Fate Stay Night vuonna 2004 tehtiin, ja Typhoon pistää ulos seuraavan, eli virallisen jatko-osan, Fate Hollow Ataraxian. Tämä on ilmapiiriltään tosi erilainen. Tämä on esimerkki, minkä mun pitää korostaa sen takia, että myös genret muuttuu Fateissa aika paljon. Meillä ei ole välttämättä, kaikki ei ole samaa genreä. Joskus niissä voi olla jopa parodiaa, joskus ne tähän niin kuin on hyvin itsetietoisia.
niin Fate Hollow Ataraxia ottaa uudenlaisen lähestymistavan tähän juttuun. Se on kanonisti jatko-osa, mutta se on vähän enemmän tämmöistä niin kuin vapaamittaista slice of lifea. Siinä on tämmöinen hieno kartta, ja sä voit tehdä erillisiä tapahtumia 4 päivän aikana, ja riippuen siitä, mitä tapahtumia sä teet, sä saat yhden endingin, ja sit sä voit luupata sitä uudestaan ja uudestaan. Se yrittää siis ottaa tämmöisen visual novelin tyylipohjan ja tehdä siitä vähän dynaamisemman, mitä mä osaan arvostaa. Tämä on ihan kiva tapa luoda siitä vähän vaihtelevuutta. Mä en ole itse ikävä kyllä pelannut tätä läpi, koska siinä kohtaa, kun mä halusin pelata tämän läpi, mä olin päässyt siihen ensimmäisen Fate Stay Nightin Heavensfield-reitin viimeiseen päivään. Ja sitten kun mä seivasin sen, niin se kaatui ja mun seivit oli kadonnut. Ja ainoa tapa, millä mä suostun siirtyä tähän, on lukea se koko Heavensfield uudestaan, että mä muistan, mitä siinä tapahtuu. Tästä on nyt mennyt 3 vuotta. Mä rehellisesti itkin, kun se kaatui se peli. Siinä oli niin paljon työtä takana. Mut sitten tästä taas vuosi eteenpäin. Siirrytään vuodesta 2005 vuoteen 2006. Tai mun on tässä kohtaa tehnyt jo hyvän määrän rahaa Fate Stay Nightilla ja Fate Hollow Ataraxialla. Ne lyöttäytyy Nitro Plusan lemppari päivänsäteen Urobuchi Genin kanssa. Tää on oikee guote tolta jätkältä. Ja ne teki maailman parhaan animen. Mä tappelen ketä tahansa vastaan. Tässä on Fate Zero. Fate Zero sijoittuu 10 vuotta ennen Fate Stay Nightia. Se kertoo tavallaan siis siitä, mitä Emiya Kiritsugulle tapahtui ennen Fate Stay Nightin tapahtumia. Tästä on olemassa visual noveleja ja sitten anime-adaptaatio. Nämä voi kuluttaa kummalla tahansa haluat. En ole itse lukenut, ei visual noveleja, sorry, light noveleja. Visual noveleja monta kuulostaa aika isolta duudilta. Light noveleja, ja sä voit kuluttaa ne kummalla tavalla sä haluat. Mä oon itse ikävä kyllä nähnyt vain ja ainoastaan animen. Mä haluaisin kovasti jossain kohtaa lukea sen light novelinkin. Huomiona jälleen kerran tästä on myös mangaa olemassa, mutta mä en ihan oikeasti tule käsittelemään kauheasti, koska nyt jos mä heitän jokaisesta, että tästä on olemassa tää ja toi ja tää ja nää, niin me ollaan täällä oikeasti hamaan loppuun asti. Tässä on ihan se, niinku, tämän koko ohjelman ydin on teknisesti jo tässä. Me voidaan oikeasti miettiä, että tämä koko ohjelma aikoo takoa teidän päähän seuraavan ajan aikana sen, että näistä on olemassa nämä osat, jotka teidän pitää katsoa. Tämän jälkeen, kun te olette katsonut nää, niin aukeaa semmoiset taivaan portit sille, että voitte jopa katsoa mitä tahansa sen jälkeen. Mä tiputan Hollow Ataraxian tästä pois osittain sen takia, että se käsittelee semmosia asioita, mihin ei referensoida välttämättä sitten muissa teoksissa. Eli suurin osa Fatein spin-offeista, vaihtoehtoisista tarinoista sun muusta vastaavasta, jos ne referensoi jotain, referensoi korkeintaan Fate Stay Nightia ja ehkä Fate Zeroa. Fate Zero on kuitenkin esiosa, niin se antaa vähän enemmän kontekstia Fate Stay Nightille, minkä takia mä lisään sen tähän. Mutta tärkein on se, että oikeastaan se Fate Stay Night on se ihan ensimmäinen. Ja mä tuun auttamaan siitä, että miten teidän kannattaa kuluttaa se jossain kohtaa sitten tulevaisuudessa. Mun maali on se, että ainakin yksi ihminen yleisöstä aloittaa Fatein. Sitten jos edes yksi aloittaa, niin mä oon tyytyväinen, mä oon suorittanut mun tehtävän. Mutta jos enemmän ihmisistä kiinnostuu, niin se on ihan jees. Mut joo, mikä se sitten se ihan oikea askel on? No totta kai mä haluaisin sanoa, että se on noin kaikki visual novelit ja light novelit. Mangakin on ihan kivaa. Mutta ennen kuin mä menen siihen semmoiseen viralliseen käskuosioon, että mitä teidän kuuluu tehdä, mun pitää puhua Fatein suurimmasta ongelmasta, mikä on yleensä semmoinen valli, minkä tulee eteen, ainakin itselleni. Se on käännösten puute. Feittiä on käännetty virallisesti todella vähän mun omalla mittapuulla. Sitä on käännetty niin vähän, että se on oikeastaan jopa surullista, miten vähän sitä mun mielestä on käännetty, verrattuna siihen, miten hyvä se sarja ihan oikeasti on parhaimmilla hetkillänsä. Tää on semmoiselta foorumilta kuin Beast Slayer, mikä käsittääkseni on yksi suosituimpia tämmöisiä yhteisön kokouspaikkoja, missä käännetään ja tutkitaan ja keskustellaan tästä sarjasta ja sen ympärillä pyörivistä asioista. Ja vaikka tosta ei nyt ihan kaikki näe välttämättä, niin mä korostan sitä, että tosi monia näitä käännösprojekteja, mitä ihmiset on tehnyt, niin niitä on isoja, eli joku on kääntänyt esimerkiksi koko Fate Stay Nightin ryhmänä, että sä voit nauttia sen huolimatta siitä, että sillä ei ole virallista käännöstä,
Mutta sitten tuolla voi olla silleen niinku mangan chapteri 37 piste muuta ette saa, mikä on vähän ikävää, koska mä haluaisin tietää, mitä tapahtuu chapterissa 1-36 tosi kovasti. Joukos koukos. Tämän takia mä tuun suosittelemaan tämän ohjelman aikana lähinnä anime-adaptaatioita. Huomio. Se, että mä suosittelen anime-adaptaatioita, ei tarkoita, etteikö se alkuperäinen olisi paras rehellisesti omasta mielestäni, vaikka en ole aina perehtynyt niihin. Jos voitte lukea alkuperäisen, lukekaa alkuperäinen. Alkuperäinen on kingi. Mutta anime-adaptaatiot on tosi helppo löytää nykyään, ainakin tietyistä näistä nettisivuista. Tämä on Wakanimista. Ihan itse omalta tililtäni otin screenshotin, ja tässä on Fate Stay Night Unlimited Blade Works anime-adaptaation tarjontaa, minkä sä voit, että jos sulla on Wakanim-tili, niin sen kun aloitat sun 7 päivän free day trialin ja alat katsoa. Se ei vaadi oikeasti niinku mitään ennakkotyötä sun muuta vastaavaa, sun ei täydy tietää, mikä Fate Stay Night 2004 on. Sä voit vaan rupea katsoa Unlimited Blade Worksia, mikä adaptoi yhden niistä 3 reitistä. Tää on ihan ok ja hyvä tapa aloittaa. Se on myös sitä mä myös priorisoin, että nämä on helppoja hankkia teille. Mä en halunnut antaa teille tänne semmoista step by step guidea, miten ensin löytää jostain virallisesta lähteestä tämä, ja sitten sen jälkeen hakee jostain joku fanikäännös, ja sitten sen jälkeen repii hiuksia irti, koska fanikäännös ei toimi kunnolla, ja niin edelleen. Se ei ole oikea ja hyvä tapa tutustuttaa ihmisiä mun mielestä näihin maailmoihin. Se suorin tapa on ihan oikeasti se, että tässä on helppo tie, menkää tällä, ja sitten sen jälkeen, jos kiinnostaa lisää, niin teillä on joku motivaatio siihen, että haluatte oikeasti nähdä vähän enemmän vaivaa sen eteen. No tässä on tosiaan sitten se ongelma, kun puhutaan siitä, että kumpi ensin. Mä oon sanonut ihmisille, että mun mielestä Fate Zero pitää katsoa ensin, mihin mulle on sanottu, että sä oot ihan iso tyhmeliini, koska Fate Stay Night on tullut ensin. Ja sitten mä sanoin, että mut kun Fate Stay Night spoilaa asiat, mitä tapahtuu Zerossa, mihin porukka vastaa, että no mut Fate Zero spoilaa asiat, mitä tapahtuu Fate Stay Nightissa. Ja mä sanan tämmönen hieno Ouroboros-kehä, missä sä et teknisesti voi aloittaa ollenkaan, koska sun aivo käy ikuisesti semmos loopi, että mä en voi aloittaa tätä, koska se spoilaa tätä, ja mä en voi aloittaa tätä, koska se spoilaa tätä, mistä mun kuuluu aloittaa, ja sä et ikinä oikeastaan pääse alkuun. Mulla on teille tähän hieno avain, kattokaa molemmat. Annatte sille sen verran mahdollisuuden, että katsotte molemmat, tai luette sen alkuperäisen ja katsotte tai luette Fate Zeron. Mutta se pointti on se, että siitä on ihan turha tavallaan jauhaa itsellensä, että kumpi, jos te kuitenkin päädytte katsomaan molemmat. Mä uskon vahvasti sellaiseen asiaan kuin 3 jakson sääntö. Mä en tiedä, onko kukaan täällä kuullut 3 jakson säännöstä. Nostakaa käsiä ylös, että 3 jakson säännöstä. On niin hyvä, mä oon ylpeä teistä kaikista. Eli siis just se, että mieluusti ainakin 3 jaksoa. Tällä on se isoin sääntö. Kattokaa ne koko hommat ja sit päättäkää, mikä on silleen, niin ei kovin hyvä sääntö, koska se on iso aikarajoite silleen. Mulla olisi muutakin tekemistä. Mutta tässä on silti ihmisillä sit, vaikka mä sanon, että kattokaa molemmat, mutta sit tulee silti se, että mut kumpi ensin? Tähänkin mulla on ratkaisu teille. Jälleen kerran mä oon tehnyt tästä niin helposti pureskeltavaa, kuin tää vaan voi olla. Tässä on pohjustus sille, että miten nämä eroavat toisistansa. Ja sen perusteella, kummasta te tykkäätte enemmän, teidän kannattaa aloittaa sillä, minkälaisesta tarinankerronnasta te tykkäätte. Mun henkilökohtainen lemppari on 2011 Ufotablen Fate Zero, koska sen miljöö on kaikki lähinnä aikuisia. Ne on juonittelevia, ne on strategisoivia. Mä oon kuvaillut Fate Zeroa animen vastauksena Game of Thronesille ennen kuin Game of Thrones edes oli asia. Se on tosi samanlainen. Siinä on ne 7 tiimiä, eli se 7 maagia, minkä mä selitin alussa. Mut me saadaan aika tasapuolisesti jokaiselle näille semmonen edes pieni kuva siihen, että miten ne juonittelee, miten ne haluaa tehdä toistensa päämenoksi, miten ne strategisoi, mitkä ne liittoumat on. Se on tosi semmoista niinku synkkää ja analyyttistä. Se ei ole sellaista niin kuin Fate Stay Night Unlimited Blade Works, mikä taas keskittyy enemmän siihen semmoiseen sen oman aikana tehtyyn formaattiin. Silloin kun vuonna 2004 Fate Stay Night ekan kerran tehtiin, niin me seurattiin Shirouta, me seurattiin yhtä hahmoa, ja Unlimited Blade Works tekee about sen saman. Se seuraa Shirouta, ja siinä on enemmän niin kuin teiniromanssia, se sijoittuu koulusettingiin osittain, että jos haluaa ja tykkää siitä traditionaalisemmasta
tämmöisestä tarinankerronnasta, missä meillä on keskitys yhteen hahmoon, ja meillä on ne kivat, mukavat, vanhat tropeet mukana, mitkä on tuttuja ja turvallisia, niin sitten kannattaa aloittaa Unlimited Blade Worksillä. Jos haluaa jotain synkempää, missä on aikuisia teinien sijaan, niin aloittakaa Fate Zerolla. Riippuen siitä, mistä te tykkäätte, niin tämä on jälleen kerran semmoinen niin kuin tosi nyrkki vastaus sille, että miten tämä kannattaa aloittaa. No näitä on muitakin adaptaatioita. Zerolla on vaan yksi, mutta Fate Stay Nightilla on aika monta. Ja tämä jälleen kerran se, no mut kuuluuko mun nyt sitten katsoa ensin tämä vuoden 2006 Fate Stay Night, joka adaptoi, mä haluan sanoa Stay Night, mutta se taisi olla vaan Fate se ensimmäinen reitti. Se adaptoi sen tarinan, mutta se tekee sen oman aikansa tyylillä. Se ei välttämättä ole mukavaa katsottavaa enää nykyään. Se on hyvä ajoittain. Siinä on relevantteja asioita, mitä kannattaa katsoa. Ja niin on myös siinä vuoden 2010 Studio Deanin adaptaatiossa Unlimited Blade Works. Mutta jos te mietitte sitä, että vuonna 2010 ne teki yhden elokuvan siitä reitistä, ja vastauksena sille UFO-table teki siitä 25 jaksoa, niin kuinka paljon se sitten kondensoi niitä asioita loppujen lopuksi? Yksi elokuva, mikä on noin 1,5 tuntia verrattuna täyteen 2-5 jaksoon. Vastaus tälle on mun ensimmäinen lamppa käskee -osio. Tämä on se, missä mä vaan sanon teille, että se on näin, ja te ette sano mulle vastaa, tai jos te sanotte, niin jälleen kerran pistäkää se Twitteriin, ja sit mä voin hihittää silleen, niin mä käsken. Te katsotte ensin Fate Zeron, ja sitten katsotte Fate Stay Nightin, ja sitten sen jälkeen te katsotte Heaven's Feel-elokuvat, joita on olemassa 3 kappaletta. Tässä on jälleen kerran se asteriski, että jos te tykkäätte sitä kouluasetelmasta, niin sitten vaan flippaa tätä ympäri. Mutta jos te tarvitte jonkun konkreettisen käskyn siitä, että millä mä aloitan, niin tässä on mun virallinen polku teille. Tämä ei ole oikea polku, tämä ei ole faktuaalinen polku. Tämä on täysin mun mielipiteeseen perustuva, mikä silti perustuu siihen, että miten se saa sitä tarinallisesti tästä eniten ulos. Tämä on se tie, tällä te aloitatte. Tosiaan se Hollow Ataraxia on jatko-osa. Se olisi kiva saada tänne muualle. Sitä ei ole ikävä kyllä koskaan adaptoitu. Sille ei ole olemassa anime-adaptaatio. Sillä on käsittääkseni olemassa jonkinlaista manga-adaptaatio, mikä on, olikohan se vielä jopa kesken, mitä mä nyt kattelin pikuisesti silloin, kun mä tutkin asioita. Mutta yllätys, yllätys, siitä ei ole virallista käännöstä, kuten harvemmin näissä sitten loppujen lopuksi on. Ettei tässä tule ihan täys katalogiluettelo, missä mä vaan käyn läpi näitä. Nyt me päästään siihen kohtaan, missä mä voisin sanoa, että me ollaan käyty koko se ensimmäinen Fatein ydintarina läpi. Jälleen kerran, nämä 3. Sitten kun me mietitään, mitä seuraavaksi, sitten menee homma monimutkaiseksi. Fatein laajempi maailma on ikävä kyllä multiversumi. Mun vaihtoehtoinen titteli tuohon oli helppoa ja yksinkertaista. Täältä löytyy siis sarja erinäisiä tarinoita, jotka sijoittuu erinäisiin aikoihin, vaihtoehtoisiin tapahtumiin. Meiltä löytyy semmosia niinku ihan täysin kummallisia jipposkeikkoja, minkä takia me saadaan universumi XYZ5648B, joka eroaa täysin universumista 6756A:si, en mä tiedä. Nää on tosi hajavaisia. Ne yhtenee jälleen kerran siinä, että ne yleensä referensoi asioita, mitkä sä tiedät, koska sä olet lukenut Fate Stay Nightin tai Fate Zeron korkeintaan. Mutta meillä on sitten erinäisiä aikalinjoja tämän syystä, jotka mä olen pyrkinyt jotenkin nimeämään tai yhteisöt on yrittänyt rakentamaan semmosia niinku koherentteja, no mitkä asiat kuuluu mihinkäkin aikalinjaan, jotta me voidaan katsoa nämä jälleen kerran silleen kivasti järjestyksessä, eikä katsoa yksi anime ja sitten miettiä 2 viikkoa, mitä me katsottiin, ja sitten katsoa seuraava anime ja tajuu, että ette oikeasti katsonut mitään 2 viikkoa sitten, koska ei se tee mitään järkeä liittyellä tähän toiseen animeen. Tässä on se ensimmäinen tämmöinen niin sanottu ydinaikalinja, eli se Fate Stay Nightin oma aikajana, mihin on liitettynä nyt tommoset 2 teosta. Mä en osaa lukea japania, mutta tuossa lukee Lord Elmeloy the Second Case Files tuossa alhaalla. Ja sitten ylempänä tommonen Fate Strange Fake. Nää ihmiset alkaa nyt heti samantien olemaan silleen, että meillä on tässä kohtaa yhdessä diassa jo 5 eri nimeä, ja mun kuuluu tietää, mitä ne kaikki sanoo. Ei teä oikeasti tiedä. Jälleen kerran, Fate Stay Night, Fate Zero. Pitäkää se mielessä. Mutta niin kuin mä sanoin, tämä on vain yksi aikajana.
Tiesittekö te, että näitä on oikeastaan aika paljon jo olemassa? Mä oon ehdottomasti osa sitä oppia, että kannattaa tietää ja nähdä se koko vuori, jotta te voitte lähteä kiipeämään sitä. Mä näytän teille näin paljon näitä tällä hetkellä vaan sen takia, että mä tiedän ja olen vakaa siitä, että mä pystyn jaotella tän teille helposti silleen niin kuin palasina ja ottaa tuolta asioita pois ja sanoa, että älkää kattoko tota, sille ei ole mitään väliä. Mutta te tiedätte nyt, että jos teitä kiinnostaa, jos te haluatte tutkia lisää, niin horisontti on alati laajeneva ja sinne vaan poksahtelee lisää asioita. Tänä vuonna yksinään on tulossa yksi täysin uusi titteli nimeltä Samurai Remnant, josta mä puhun hyvin lyhyesti vielä lopussa. Eli näitä tulee aktiivisesti koko ajan lisää. Jos te mietitte, että no en mä halua lähteä tähän nyt sen takia, että sitä on niin paljon, niin ei mitään hätää, 2 vuoden päästä sitä on vielä enemmän. Ja tässä on yksi demonstraatio sen takia, minkä takia te ei oikeasti kannata välittää näistä asioista. Tässä on semmoinen kuin Fate Labyrinth. Ja se vaatii pohjatietoa Fate Apocryphasta ja Fate Prototype-nimisestä teoksesta, joka on 12 minuuttia pitkä OVA, joka julkaistiin toisen spin-off-sarjan sivussa bonusmateriaalina, koska se on tosi helppoa ja yksinkertaista. Ja siitä te vaan pitää tietää asioita, jos te haluatte tutustua Fate Labyrinttiin. Ja yllätys, yllätys, mitä näistä teoksia on jälleen kerran käännetty. Eli pitää osaa japania, jos haluaa oikeasti tutustua näihin. Tämän takia mä väitän, että ihan oikeasti, älkää miettikö näitä liikaa. Moni ihminen tulee sanoa teille, että te haluatte miettiä tiettyjä asioita, ja niitä kannattaa miettiä niin kuin silleen pintapuolisesti, mutta vasta sitten, kun te olette oikeasti päässyt sen vuoden alkuun. Sitten päästään oikeasti siihen, että no mihin me siirrytään sitten Fate Stay Nightin jälkeen, jos me halutaan siirtyä aikalinjalla toiselle. Meillä on ensimmäinen on se Fate Stay Nightin oma aikalinja, eli elämä jatkuu. Tämä on siitä Elmeloy Case Files, tämmöinen pieni promokuva. Fate Stay Nightin maailma ei ole jäänyt yksinään siihen, siellä tapahtuu asioita, sinne voi tulla lisää asioita. Te voitte kuvitella sitä silleen, että teillä on yksi laatikko, missä lukee Fate Stay Night aikalinja, ja sitten aina silloin tällöin te avaatte ja katsotte, että onko sinne tullut jotain kivaa uutta. Sitten katsotte sen ja sitten suljette sen taas ja mietitte, että no tämä ei liity mitenkään tähän toiseen laatikkoon. Tämä on helppo tapa mieltää, miten feittiä kannattaa lukea silleen tutustumispohjalla. Sitten kun me ruvetaan puhumaan referensseistä, niin sitä asia monimutkaistuu, mutta jälleen kerran se tapahtuu vasta myöhemmin. Siitä ei kannata välittää. Sitten, entäs jos graali tapahtuukin Romaniassa? Tämä hyppää ihan täysin kokonaan silleen, että mutta me vaan halutaan mennä tämän sijaan yhtäkkiä Romaniaa ja tehdä ihan täysvaihtoehtoinen aikalinja. Tämä on Fate Apocrypha, mikä ottaa jonkinlaisen menneen tapahtuman ennen Fate Stay Nightia ja sanoo, että ähäkutti ei mennykään näin, tässä on Fate Apocrypha. Milloin ensimmäiset ihmiset, jotka kuulee ähäkutti ei mennykään näin, kysyy, että no tarkoittaako tämä sitä, että Fate Stay Night ei ole se kanoni juttu, vaan Fate Apocrypha on, mihin ensimmäinen Fate-fani tulee ja läpsäsee teitä naamaa ja sanoo, että olette ihan hönttejä, koska ne molemmat on kaanoneita. Mut sitten me päästään siihen toiseen vaihtoehtoon, missä Fate Zerolla olikin onnellinen loppu. Tämä on erittäin hämmentävä, mä avaan tätä oikeasti myöhemmin vähän enemmän. Tämä vaatii avaamista. Ja sitten se kolmas aikalinja on semmoinen, missä tulevaisuus taipuu, missä tapahtuukin Fate Stay Nightin aikana vaihtoehdollisia tapahtumia, mitkä johtaa ihan erilaisiin asioihin. Eli meillä on tämmöisiä vaihtoehtoisia settejä, mitkä riippuu vähän siitä, että mistä suunnasta niistä taivuttaa, mutta jälleen kerran ne kaikki taivuttaa sitä alkuperäistä aikalinjaa jollain tavalla. Mä en tule puhumaan näistä kaikista, koska näitä on lisää. Tässä on vaan 4 helpointa esimerkkiä. Meillä on yksi vaikea esimerkki, mihin mä en ihan oikeasti tule pakottaa ketään. Mä en ole itsekään päässyt siihen, vaikka mä kovasti haluaisin. Sillä on varsin mielenkiintoinen maailma. Tässä on Fate Extra. Fate Extra oli alun perin peli PSP:lle. Mulla ei ole PSP:tä, eli mä en voi täten pelata Fate Extraa. Tosi harmillista. Ainakin siihen saakka, kun mä kuulin, että siitä ei ole virallista englanninkielistä käännöstä, eli ihan sama, voiko mä pelaa vai ei. Tästä on fanikäännöksiä olemassa, eli jälleen kerran nähdään se fanien mun mielestä uskomaton antaamus tälle sarjalle. Mun mielestä se on hienoa, että meillä on niin organisoitua ja semmoista niin kuin ammattimaista fanikantaa, että ne on valmiita kääntää kokonaisia pelejä ihan vaan sen takia, että ne voi nauttia niistä keskenään. Tää on esimerkillistä. Onko sulla joku pikainen kommentti?
Tämä on virallisesti käännetty. Milloin? Mulle kaikkien tietojen mukaan, mitä mä löysin, niin ei oo. Mutta mä uskon tähän ihmiseen eturiville, koska se on se ihminen, joka niinku on selittänyt mulle, miten nämä asiat oikeasti on. Mä otan vielä yhden pikasen ja sit pitää jatkaa. Joo, sanottiin, että tätä voi myös pelata PS Vitalla. Siihen on tullut siis uusia versioita toki ja niin edelleen, että sä pystyt pelaamaan sitä nykyään. Ja ihan kiva, jos siitä on oikeasti olemassa käännöstä, ainakin tähän voi tutustua. Mutta koska tämä on yleensä semmoista, tämä käsittelee niin korkeakonseptisia asioita jälleen kerran, että jos sä siirryt Fate Stay Nightista tähän, ne saattaa olla vähän eksynyt fiilis, se on mahdollista, mutta mä suosittelen niitä helpommin saatavia vaihtoehtoja ennen kuin siirtyy tähän. Jätä loppuun tai pistä Twitteriin. Joo, kyllä, mä oon pääsemässä siihen. Joo. Me päästään tässä kohtaa nyt ensin käymään lyhyesti läpi semmoiset relevantit asiat vielä siitä Fate Stay Nightin omasta aikalinjasta, mitkä on mun henkilökohtaisia suosituksia ennen kuin me siirrytään pysyvästi sinne ihan täysin muihin maailmoihin. Eli tämä on tämä viimeinen olenkorsi pysyä vielä kotona niin sanotusti. Tässä on maailman toiseksi paras anime. No ei ihan. Fate Zero on paras, mutta tämä ei ole mun mielestä heti seuraava paras. Mutta tämä on niin lähellä jatko-osaa kuin mitä me voidaan saada Fate Zerolle, mikä on esiosa Fate Stay Nightille. Toi kuulosti tosi hämmentävältä. Tämä tapahtuu samaan aikaan kuin Fate Stay Night. About. Se tapahtuu vähän ennen, vähän jälkeen, mutta Fate Stay Night teknisesti tapahtuu samanaikaisesti Lord Elmeloy The Second Case Filesin kanssa. Tämä on spin-off-sarja, mikä kertoo Fate Zeron yhdestä selviytyjästä, Waver Velvetistä, joka kasvaa 10 vuotta myöhemmin isoksi hienoksi professoriksi ja alkaa opettaa Lontoon magia-akatemiassa, joka myös tunnetaan silleen niin kuin Fatein omana tylypahkana. Siellä on siis kokonainen taikakoulu, mihin maagit menee, ja sitten ne käy kursseja, ja ne kurssit on kauhean pitkiä ja teoreettisia. Ne ei yhtä hauskoja ja whimsy tämmöisiä fiiliksiä, niin kuin Harry Potterin elokuvissa, kun ne heiluttelee sauvoja. Ne on enemmän vaan sitä, että ne on siellä silleen magian metaformoosi koostuu asioista X, Y, ja se ihan niin kuin meillä normikoulussa. Mistä mä tykkään sen takia, että se tuntuu realistiselta, koska niin magiaa todennäköisesti opetettaisiin, että sä vaan käyt läpi ylsiä elementaalipohjaisia perusteita, mitkä sun maailmassa on joka päivästä siinä kohtaa. Sen jälkeen päästään semmoiseen kuin Fate Strange Fake, minkä mä mainitsen lähinnä sen takia, että tää on ajan hermolla oleva väline. Tää sijoittuu 5 vuotta Fate Stay Nightin tapahtumien jälkeen, eli 4 vuotta Fate Hollow Ataraxian tapahtumien jälkeen. Ootis se vielä kärryillä? Okei, okay, yes, hyvä. Mä sanon Fate tosi monta kertaa. Älkää välittäkö, niiden kaikkien nimissä on Fate alussa, paitsi Lord Elmeloissa. Koska se ei oikeastaan sit niinku kerro just niistä sankareista enää, se ei liity niihin graaleihin. Jos mietitään Lord Elmeloita, mennään takas sen aikaa. Jos mietitään tätä, niin ihan oikeasti tämän juttu on se, että tämä on stepping stone. Tämä on semmoinen niinku ensimmäinen porras siihen, että tuossa maailmassa on muutakin kuin Fate. Siinä ei vaan niitä sankareita ja graaleja, sieltä löytyy enemmän. Paljon enemmän. Ja tämä on se niinku hyvä tapa, että sit jos te olette katsonut Fate Zero ja Stay Nightin, ja te haluatte miettiä, että no, mitä muuta maailmassa tapahtuu, niin Lord Elmeloy Case Files on erittäin hyvä tapa tavallaan lähteä tutustumaan siihen silleen niinku pehmeästi ennen kuin vaan syöksyy muihin teoksiin. Fate Strange Fake ei sijoitu sinne Japaniin, missä Fate Stay Night sijoittuu. Tämä on 5 vuotta myöhemmin, kun amerikkalaiset kekkaa, että joku muu on tehnyt jotain hyvää, me halutaan tehdä se paremmin. Ja sitten ne ei tee sitä paremmin. Kumma juttu, mitäs kävikään. Sen premissi on kirjaimellisesti vaan se, että jäbät oli vaan silleen, että hei, Japanissa tehtiin jotain kivaa, mekin halutaan. Ja sitten siinä kohtaa, kun ne rupeaa tekemään sitä rituaalia, ne on vaan silleen, että hups, mä kompastun, ja sitten kaikki menee aivan säpäleiksi. Ja tää, mä oon lukenut tästä mangasta fanikäännöksinä nyt silleen, niin kuin, olikohan se ensimmäiset 20 chapteria, tosi hyvä teos jälleen kerran. Suosittelen, jos Fate Stay Night ja Fate Zero ja Fate Apocrypha ja niin edelleen olette tutustuneet, niin kannattaa tutustua tähän. Tästä on tulossa ensi kuussa tämmönen OVA, kuin Fate Strange Fake Whispers of Dawn. Mä en ole ihan varma siitä, miten pitkä se tulee olemaan. Mun mielestä siitä ei ollut vielä mitään muuta tietoa kuin se, että me on vaan saamassa tämmönen OVA. Tämän piti alun perin tulla itse asiassa jo olikohan se tänä talvena vai viime talvena, mutta sitten sitä myöhästyttiin, koska semmoinen mystinen sairaus, olette varmaan kuullut.
Ja sitten nyt se on tulossa nyt, mikä on ihan kiva, me saadaan lisää feittiä. Tämä jälleen kerran panostaa sitä, että jos sitä aloita nyt, niin sitä on jo ensi kuussa enemmän. Sitten päästään semmoisiin ihan kummallisiin horisontteihin, missä ei enää liity, mikään enää liity oikeastaan Fate Stay Nightiin silleen suoranaisesti. Päästään Fate Kaleid Liner Prisma Iliaan, Become Meguka. Tästä on vaikea puhua. Tässä on elementtejä, mistä mä en välttämättä haluaisi puhua yleisö edessä. Mutta tässä on tärkeitä asioita. Fate Kaleid Liner on semmoisessa maailmassa, missä Fate Zeron tapahtumat tapahtuu vähän eri tavoin. Ja se saa semmoisen whimsical happy magic endingin. Ja me kaikki eletään iloisesti, kunnes. Ja sitten tämä yksi Fate Stay Nightin päähenkilöitä, Ilias Vilvon Einsbern tuossa keskellä, muuttuu Madoka Magikaksi ja rupeaa keräämään tämmöisiä maagisia class-kardeja. Tämä on siis tämmöinen kirjaimellisesti Fate, mut jos ne kaikki olisi taikatyttöjä. Tämä on oikeasti tosi kiva anime. Mua sattuu, että mä sanon ton, koska mä en haluaisi tykkää tästä niin paljon kuin mä tykkään. Mä vakuutan teille, että tämä alkaa tämmöisellä tosi tehmiellä, tihiitä, kaikki on kivaa, ja sitten yhtäkkiä kabum. Ei saa. Okei, okay. Joo. Mennään siis vakaviin meininkeihin. Jos yksi asia Feitissä yleensä säilyy samana, niin se on se, että siellä on kahdenlaisia teoksia. Yksi, ne on aivan täysin balls to the walls, satunnaishuumoria, mitkä luottaa referensseihin, ja ne on oikeasti varmaan niinku hauskimpia settejä, mitä mä oon ikinä eläessäni kattonut komedian pohjalta, mutta ne vaatii tiettyä kokemusta just näistä teoksista, ja tajuu välttämättä kaikki vitsit ja referenssit, että miksi ne on niin hauskaa. Mutta esimerkiksi just keskiviikko torstai yönä, kun mä olin saanut vihdoin viimein tämän koko ohjelma uudelleen kirjoitettua, mä päätin katsoa, olikohan se 24 jaksoa kahden minuutin pätkiä, ja mun kylkiin särki about 3 minuutin välein. Se oli vaan jotain niin kuin niin huu. Ja sit se pakollinen paha. Mä mainitsin fanservisen aiemmin. Tää pelottaa jo valmiiksi. Tää on kyseenalainen sarja silloin tälle. Jos ette ole ok sen kanssa, että fiktiivisiä, hyvin nuoria yksilöitä esiintyy tällaisissa tilanteissa. Tämä sarja saattaa mennä ihon alle. Mä en valehtele. Tämä on vielä pehmeetä. Mä olisin voinut pistää tähän suutelukohtauksen. Siihen mä en halunnut mennä. Mä joutuisin varmaan vankilaan joidenkin sijaan. Tämä ei selvitä yhdestäkään Twitterin safety-filteristä niin kuin sillä länsimaailman puolella. Yksikään ihminen fandomissa ei tule hyväksyä sitä, että sä tykkäät Prisma Iliasta. Vaikka siellä on tosi monta syytä tykätä Prisma Iliasta. Tässä on oikeasti vaan se, että jos sä et tykkää siitä fandomista, tai siis siitä fanservisestä, niin please, sulje silmät, kato sen yli ja odota, että se menee pois. Se menee pois silleen 2-3 kauden aikana, koska niillä ei ole sen jälkeen enää aikaa fanserviselle, koska niillä on ihan liian kiire kuolla tai muuta vastaavaa. Tämä on se, niin kuin se ydin jälleen kerran, että huolimatta siitä, että tämä on kyseenalaistettava, niin oikeasti suosittelen jälleen kerran, niin kamalaa kuin se onkin. Se pitää sisällään tosiaan aika paljon. Fate Stay Nightilla ei ole yhtä paljon niin kuin anime-tuotantoa kuin mitä Fate Kaleid Liner Prisma Iliaalla yhteensä on. Nämä on siis sen takia tärkeitä nämä omat jatkumot, että nämä on oikeasti pitkiä. Nämä ei ole välttämättä semmoisia, että no me tehtiin yksi spin-off-sarja ja me jätettiin se siihen. Nämä on kehittänyt niitä, nämä on keksinyt yhden what if-tilanteen. Ja sitten ne on ollut se, että hei, tämä on siistiä, mitä jos me vaan jatketaan tätä ja me tehdään siitä pitkä teos, missä on twistejä, omia niin kuin semmosia hyvin relevantteja tapahtumia, missä sä voit nauttia ihan vaan sen takia, että se on jotain vähän erilaista. Joskus tosi, tosi erilaista, huhuh. Mutta jos tää pelottaa se, että sitä on tosi paljon, se on kyseenalaistettavaa, lähinnä se, että jos sitä on tosi paljon, niin toinen vaihtoehto on sit jotain tosi lyhyttä. Tässä on Fate Apocrypha. Mä mainitsin sen lyhyesti siinä, että Fate Labyrinth vaatii, että sä tiedät asioita Fate Apocryphasta. Moni ihminen tuntee Fate Apocryphasta varmaan tuon yhden hahmon, eikä about mitään muuta, todennäköisesti. Kuinka moni teistä on katsonut Fate Apocryphan? Okei, mulla on yleisössä vähän semmoista niinku ihmistä, joka tulee tänne kritisoimaan mua. Kuinka moni teistä on nähnyt Astolfon? Huomattavasti enemmän käsiä nousi ylös. Kumma juttu, se vähän niinku pääsi pinnalle. Tässä todellisuudessa Fate Zeroa ja Fate Stay Nightia ei tapahtunut ollenkaan. Tadaa, ne on mennyt pois. Me ei välitä niistä enää ollenkaan. Sen sijaan
toisen maailmansodan aikana natsit löysi graalin malja ja vei sen pois. Ja sitten sen jälkeen myöhemmin vaan huuti kaikille silleen, hei, kattokaa mikä meillä on, ja piteli sitä tuppervareja silleen, tulkaa hakee! Ja lopputuloksena saadaan Fate Apocrypha, mikä on tosi kiva sarja. Se on tosi vaihtoehdollista tavallaan siihen verrattuna, mitä me ollaan totuttu. Tässä on eri säännöt kuin Fate Stay Nightissa. Tässä on eri sankarit kuin Fate Stay Nightissa. Tässä on ihan eri meininki. Mä suosittelen tätä lähinnä sen perusteella, että jälleen kerran tää löytyy Netflixistä silleen, että jos te nyt tästä menette hotelliin ja pistätte Netflixin päälle ja kirjoitatte Fate Apocrypha, niin te voitte aloittaa jakson yksi saman tien. En välttämättä suosittele. Jälleen kerran se Fate Stay Night tai Zero ensin, mieluusti. Mutta te voitte tehdä niin. Se on täysin teidän niinku vapaana tehtävissä. Ja tää on tiukka 25 jakson paketti. Tässä ei ole toista kautta. Tässä ei ole välttämättä suoria isoja jatko-osia vielä. Tää on niinku silleen helposti vielä nieltävissä, että jos nyt lähtee mukaan, niin pärjäätte vähällä ennen kuin se laajenee. Mikä on tapahtunut jo toisella puolella planeettaa. Me ollaan saatu tämmönen jatko-osa kuin Fate... hetkonen. Se oli joku Einherjar. Olikohan se Fate Lost Einherjar? Joo, kyllä. Tän niminen sarja, mikä on siis just tälleen, niin kuin, olikohan se tänä vuonna vai viime vuonna tullut, eli erittäin uunituore, mikä kertoo Fate Apocryphan maailmasta 10 vuotta myöhemmin tarinaa, mikä liittyy Fate Apocryphan tapahtumiin joillain mittakaavoilla. Se siisti juttu tuossa on se, että toi tapahtuu Norjassa, se on kuin naapurissa tapeltas. Sitten päästään siihen oikeasti isoimpaa ja relevantimpaa, minkä takia todennäköisesti suurin osa ihmisistä, jotka ei ole koskaan ennen kuullutkaan Fateistä, on kuullut ainakin tämän verran Fateistä. Puhutaan vähän Fate Grand Orderista. Alkuperäisesti videopeli, mistä on tehty vähän anime-adaptaatioita. Tämä eroaa Fate Stay Nightin maailmasta taas sillä, että Fate Stay Nightin sodan aikana siellä olikin vähän eri jäseniä tappelemassa kuin oikeassa Fate Stay Nightissa. Tuli eri voittaja, ja sitten se voittaja oli sitä mieltä, että mä haluan paljon massia. Sitten se sai paljon massia, ja sitten se perusti semmoisen hienon niinku yrityksen sen kaikella massilla, semmoisen magiayrityksen, mikä siellä oli jo olemassa, mutta se ei saanut sille tarpeeksi rahoitusta. Mutta sitten kun se voitti pyhän tuppervaren, niin sitten se oli sitä mieltä, että mä haluan vaan oikeasti olla ihan hemmetin rikas. Ja se onnistui sen kautta luomaan semmoisen asian kuin Kaldea. Kaldean tavoitteena on ylläpitää ihmiskunnan tasapainoa ja välttää ihmiskuntaa päätymästä varmaan, kamalaan, kiduttavaan, kamalaan tuhoon. Nämä tuhot on monipuolisia, ne on laajalti, ihan niin kuin silleen joka paikasta. Puhutaan konseptuaalisista kauhuista ala H.P. Lovecraft, puhutaan aikaluupeista, mitkä pistää historian pyörimään ympyrää, puhutaan vaan isoista eksistentiaalisista pahoista asioista, mitkä haluaa meille pahaa syystä tai toisesta. Eli tämä kyseinen jätkä nimeltään Marisbury Animosphere teki ihan hyvin, kun se loi tämän Kaldean. Ja tämä on oikeasti se koko premissi Fate Grand Orderille. Tästä Fate Grand Order kertoo. Sä meet saman tien ekana päivänä Kaldeaa ja sit tulee semmonen oh no, kaikki kuoli, mä oon nyt ainoa maailman pelastus. Ja sit sä oot maailman ainoa pelastus. Ja sit sen jälkeen sä pääset leikkiä kivoja tarinoita ja ole sankari ja kutsuu paljon niitä sankareita ja keräämään niitä graalin maljoja. Päästään taas siihen, että meillä on sankareita ja graalin maljoja. Tää on tosi siisti. Mä tykkään tästä tosi paljon. Sitä voisi luulla, että koska tää on mobiilipeli, niin tässä ei oikeastaan ole kauheasti tarinaa, koska jee, tässä on gachaa, me tehdään kivoja hahmoja, sitten me otetaan niitä kivoja hahmoja, ja sitten me lyödään niitä seinään, me saadaan resursseja, ja sitten resursseja me saadaan lisää kivoja hahmoja, ja me kaikki tykätään tässä loopista, niin sitten me vaan pelataan näitä gacha-pelejä sen perusteella. Tietysti gacha-peleissä nykyään mun mielestä vähän enemmänkin sisältöä, toi edellinen Genshin Impact-ohjelma oli mun mielestä hyvä esimerkki siitä, se on semmoinen peli, mitä mä pelaan tällä hetkellä taas vaihteeksi, ja ainakin puoli vuotta putkeen, sitten mä lopetan vuodeksi, sitten mä aloitan uudestaan ja mietin, että nyt on tullut uutta kamaa. Sama vaihtoehto on oikein olemassa Fate Grand Orderin kanssa, koska siinä tulee aktiivisesti koko ajan lisää pitkien välien kanssa, mutta sitten kun sitä tulee, niin sitä tulee tosi paljon sitä sisältöä. Tämä on oikeasti aika mittava lukuhaaste, jos haluaa aloittaa Fate Grand Orderin tällä hetkellä. Siinä on tällä hetkellä kaksi kokonaista osaa, minkä välissä on yksi väliosa, ja Japanin puolella me ollaan päästy kahden kokonaisen osan yli sinne niin kuin toiseen väliosaan. Ja nämä on kaikki ihan täysiä
visual novellin mittaisia teoksia. Nämä ei ole mitenkään pieniä. Nämä on erittäin hienoja, visuaalisesti tosi siistejä, missä on täynnä niin kuin kivoja hahmoja. Mä suosittelen jälleen kerran Fate Grand Orderia myös sen takia, sä voit aloittaa sen vaikka saman tien jälleen kerran. Tää ei täydy mennä edes hotellihuoneeseen, tää täytyy vaan ottaa kännykkä taskusta, pistää Play Store tai Android-appia, Fate Grand Orderia tota aloittamassa samaan aikaan, kun mä puhun. Se on niin matala aloituskynnys, eikä teidän täydy edes tietää tosi paljon jälleen kerran siitä Fate Stay Nightin maailmasta, kunhan te tiedätte sen premissin, että tässä kutsutaan sankareita ja täällä oli Graalin malja. Tässä on semmonen lisä, millä mä varotan kuitenkin, että se spoilaa tiettyjä identiteettejä, koska identiteetit on tärkeä asia esimerkiksi Fate Stay Nightin maailmalle ja Fate Zeron maailmalle ja näille muille mahdollisille, missä voi olla semmoisia sankareita, missä sä et välttämättä tiedä, kuka se on, tai se on niinku semmoinen hieno salaisuus tai muu vastaava, niin jos te avaatte Fate Grand Orderin, niin se antaa suoraan ne nimet vaan silleen, se on muuten toi. Ja sitten se oli siinä. Te olette nyt spoilaantunut niistä edellisistä teoksista. Kaikille hahmojen identiteetit ei ole ihan niin vakava ja iso asia. Joillekin ne on tosi iso asia. Mä jätän sen teidän päätökseksi, että haluatteko te spoilaantua hahmojen identiteeteistä vai haluatteko te oikeasti katsoa jälleen kerran ne perusteokset ensin. Sitten on tietysti se, että koska kyseessä on gacha-peli, niin vaikka se on free to play, niin oikeasti mä valehtelen teille ihan täysin. Se ei ole missään nimessä free to play. Teillä kuluu siihen monta sataa euroa rahaa. Tämä ei oikeastaan ole totta loppujen lopuksi. Siinä missä Genshin Impact, kun mä käytin sitä esimerkkinä, niin on mun mielestä aika kitsas sen kanssa, miten paljon resursseja se teille antaa. Se antaa niitä harvoin. Ja yleensä se rate-upitkin on vähän hassuja. Mä oon free-to-play-pelaajana pelannut tätä NA-versiota silleen, mulla on ollut 3 vuoden tauko välissä. 3 vuoden tauko välissä. Ja mä oon saanut nämä kaikki hahmot erittäin korkealle. Kontekstiksi yleensä hahmon maksimileveli, jos se on 5 tähden servantti, on 90, mikä tarkoittaa, että sä voit nostaa sen vielä siitä yli 100, jos sulla vaan on tarpeeksi paljon näitä resursseja. Mutta tämä peli antaa sulle niitä resursseja, kun ne olisi roskaa. Ihan vaan sen takia, että se pitää sut pelaamassa sitä, ja se oikea koukku tälle pelille on ne eventit ja ne tarinat. Ja se antaa teille tosi paljon asioita. Tuolla on myös tuossa Lancer-slotissa, jos te katsotte tuonne noihin, että näette nämä ratingit, niin täällä on 5 tähteä, 4 tähteä. Sitten on Lancer-kohdalla on 2 tähteä. Täysin ilmanen servantti, ette tarvii siihen yhtään niitä resursseja, millä rollata niitä. Mä vaan tykkään elokuvasta 300 tosi paljon, niin mä halusin just ton servantin, ja se tuli mulle silleen free pullina, ja sit mä pelasin koko loppupelin läpi sillä aivan köykäisellä 2 servantilla, koska se oli vaan niin hemmetin hauska ja kiva ja niin edelleen. Eli tää ei vaadi myöskään sitä, että teillä olisi kauhean määrä rahaa, ja te pumppaisitte sitä rahaa siihen peliin. Te voitte nauttia tästä hyvin matalalla kynnyksellä. Ennen tämän ohjelman alkua mut kysyttiin, että eikö tää olekaan anime? No on, totta kai. Meillä on anime-adaptaatioita. Nämä anime-adaptaatiot on monipuolisia ja hyvin sekavia. Huomautus, että jokaisessa näissä anime-adaptaatioissa on teknisesti tarkoituksena ollut enemmän adaptoida se ihmisille, jotka on jo tutustunut Fate Grand Orderiin. Eli nämä on semmoisia niin kuin fan production-tyylisiä, mitkä kertoo Fate Grand Orderin tarinoita visuaalisesti miellykkäästi. Niitä voi katsoa ilman, että on tutustunut Fate Grand Orderiin, se voi tuntua vähän hassulta. Mutta se on ihan ok. Mä oon pistänyt ne vähän eri järjestykseen tässä sen perusteella, miten ne ilmaantuu omassa järkässänsä. Tuolla on tommonen ihan ensimmäisenä kuin Fate Grand Order First Order, mikä on 75 minuutin pituinen OVA, mikä teknisesti kertoo teille koko Fate Grand Orderin alun. Te voitte sen perusteella päätellä, mitä tapahtuu. Ja heti seuraava, mikä käsittelee sitä lukua 1, saankohan mä tämän taas toimia silleen, tämä käsittelee lukua 1 tästä pelistä. Sitten tulee se seuraava, mikä on elokuva, mikä käsittelee lukua 6, ja me skipataan 5. Eli me skipataan suoraan niin kuin vaan eteenpäin, koska millään sillä ei ole oikeasti väliä mukamas. Mun mielestä ne on ihan kivoja tarinoita, mutta niille ei ole yksinkertaisesti vaan ollut tarpeeksi paljon. Niin kuin, fanit ei ole halunnut tehdä niistä adaptaatioa. Näistä tehtiin kyselyjä, että haluatteko me adaptoidaan mitkä osat. Fanit vastasivat nämä osat adaptoitiin. Osa 6 näyttää tietysti teille pikaisesti tämmöisen Previously on Fate Grand Order
which was never adapted, mistä näyttää teille, että no ennen tapahtui näin ja näin ja näin, sit tapahtui näin ja näin ja näin, ja nyt me ollaan täällä, box. Ja sit sen jälkeen se näyttää sen elokuvan. 2 elokuvaa, osalle 6. Tää on osa 6. Sit päästään osaan 7, mistä tehtiin 21 jaksoa. Ja tää on jälleen kerran se kohta, minkä takia mä oikeastaan edes tein tämän ohjelman. Tää on hemmetin hyvä anime. Siinä on vaan se ongelma, että jotta te pystytte katsomaan animeita, ja pitää katsoa mun mielestä ensin Fate Zero, Fate Stay Night ja pelaa Fate Grand Order. Mikä ei niin kuin ehdotella ihmiselle animesarjan katsomista ollenkaan. Sitten sen jälkeen tulee elokuva semmoisesta siististä viimeisestä tappelusta, missä kaikki mähistelee, että on oikeasti vain 1,5 tuntia efektihelvettiä, missä kaikki räjähtää, kaikki on paikalla, se on niin siistiä. Ja sitten se loppuu kuin seinä ja sä oot silleen, niin kuin, että ei, tässä ei ollut taukoa ollenkaan. Väsyttää ton jälkeen, kun katto. Ja sitten sen jälkeen on vielä yksi OVA, mikä kertoo, mitä tapahtuu tavallaan tämän ensimmäisen ison tarinankaaren jälkeen ja ennen sitä semmoista uutta välitarinan kaarta, mistä ei myöskään välttämättä tajuu, jos on katsonut vain ja ainoastaan ne animet, koska ton jälkeen ei tapahdu enää mitään. Teknisesti tämän koko virallisen niin kuin anime-adaptaatio-osan viimeinen osa on siirtymävaihe seuraavaan osaan, mitä ei ole tullut. Tämän takia mä sanon yleensä aina, että joo, Fate Grand Orderista on anime, mutta se on suunniteltu siis heille, jotka haluavat tutustua Fate Grand Orderiin niin kuin silleen muulla medialla. Sitten päästään seuraavaan Lamppa käskee -osioon. Mä oon mennyt vähän täällä muun omassa paperissa näköjään eteenpäin. Noin. Joo. Sitten kun te tutustuitte Fate Stay Nightiin ja Fate Zeroon, me nyt päätetään, että te olette tehnyt näin, koska Lamppa käski, niin te olette tehnyt niin. Sitten päästään se seuraavaan, mikä on vaan tuo edellinen dia uudestaan, koska sillä ei ole ihan oikeasti ole mitään väliä enää tässä kohtaa. Lamppa käskee, ihan sama minkä polun te valkaatte, niin te katsotte ainakin yhden. Ihan sama mikä se on. Te voitte katsoa ne kaikki, jos te haluatte. Pointti on siinä, että nämä ei liity siinä enää niin kuin silleen pultattuna siihen asiaan. Teidän reitit on vapaa. Te voitte kuvitella, että Fate Stay Night on polku, ja sit siinä risteytyy 4 eri suuntaan se, ja te saatte itse valkata, mihin suuntaan te haluatte mennä. Ja sitten sen jälkeen, jos te haluatte mennä toiseen suuntaan, niin sitten vaan luuppaatte takaisin siihen ja katsotte seuraavan. Nämä kaikki antaa silleen niin kuin hienoa kontekstia ja lisämateriaalia, niin se on erilaisia seikkailuja. Ne on kaikki hyviä, ne on kaikki tärkeitä. Ne ei ole silleen niin kuin pikku spin-off ja sitten sen jälkeen, no ei tämä liittynyt mihinkään, mä en tykkää siitä. Se on vähän väärä asenne, koska se oli mun asenne alun perin. Mun asenne oli se, että mä en tykkää Fate Apocryphasta sen takia, että Fate Apocrypha ei liity Fate Stay Nightiin, ja kun Fate Stay Night on ainoa oikea tapa katsoa tätä aikalinjaa, ja sit mä sain turpaa. Ja sit sen jälkeen mä opin tykkää animesta taas vaihteeksi. Ei ole niin tiukkaa. Jos me mietitään tää silleen, että Fate Stay Night ja Fate Zero on teidän perusopinnon asteet, te olette käyneet peruskoulun, niin nää, mitä me käytiin läpi, on teidän toisen asteen opinnot. Nyt te olette suorittanut Feitin ammattikoulun. Yes, hyvä. Tästä me päästään vähän eteenpäin. Nyt kun mä oon opettanut teille näitä asioita tarpeeksi paljon. Mä mainitsin lyhyesti sen Fate Extran aikana. Fate Extra on nyt sitten se seuraava, että jos me mietitään, mikä tulee toisen asteen opintojen jälkeen tässä kohtaa, niin se on nyt tässä kohtaa mun mielestä Fate Extra relevantti. Et nyt kun te tiedätte jo oikeasti niin kuin aika paljon asioita, niin sit kannattaa tutustua tähän, mitä on jälleen kerran paljon. Kuten Prisma Ilian kanssa, myös Fate Extra on tehty hyvin pitkälle jatkumoon. Mä en ole itse asiassa ihan täysin varma, että Fate Extella ja Extella Link ei suoranaisesti liity tähän universumiin millään muulla kuin sillä, että se jatkuu lopusta, mitä noissa edellisissä ei oo. Mikä tarkoittaa sitä, että teidän pitää teknisesti pelaa ne ensin ne muut, mutta sit se jatko onkin ihan eri loppu kuin mihin te olette päätynyt. Mutta se taas kattaa erilaisen tarina-arkin. Tämä tekee tästä aina vaan niinku helpompaa ymmärrettävää, eikö totta? Sitten siellä on myös olemassa tuommoinen yksi anime, mikä on tuolla yläkulmassa häpeämässä. Sen takia, että mä katsoin sen animen silleen, että no tämä on Fate Extra anime-adaptaatio. Tän on tarkoitus selittää mulle, mitä Fate Extrassa tapahtuu. Ja sitten ihmiset, jotka oli tutustunut Fate Extraan, sanoi mulle, että tämä ei selittänyt, mitä Fate Extrassa tapahtuu. Mäkään en ymmärrä, mitä tapahtui. Jonka jälkeen mä päätin, että no se oli ihan siisti kaksoisjakso, mutta mä en yhtään tiedä, mitä Fate Extrassa oikeastaan tapahtuu tämän perusteella. Eli vähän hämmentävää settiä, minkä takia se on tuolla nurkassa häpeämässä. Tämän jälkeen meille jää niitä rippeitä. Me ollaan oikeasti katsottu suuri osa läpi niissä semmoisista isoista sarjoista, mitkä teidän pitää tietää, jotta te haluatte tutustua Fate-sarjaan.
Mä mainitsin Fate Prototypein alun perin. Fate Prototype on 12 minuuttia pitkä, niin kuin mä sanoin. Ja se on siitä mielenkiintoinen ja relevantti, että se näyttää teille, minkälainen Fate oli ennen Fate Stay Nightia. Nyt ei virallisesti, tämä ei siirrytty aikajanassa ennen. Tämä on alkuperäinen idea Fate Stay Nightille. Eli kun Kinokon asu ekan kerran tätä rupesi miettimään, niin se whipappas Fate Prototypein konseptin. Tämä on jo semmoista niin kuin vähän metapuolen juttua, että tämä kertoo ihan eri asiasta, mutta tämä on se aito ja alkuperäinen. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen, mutta jälleen kerran 12 minuuttia ei oikeasti niin kuin pidä mua kauhean pitkään viihtyneenä. Tälle on olemassa myös esiosa, mutta se esiosa, nyt mua pelottaa, kun mä sanoin, että tätä ei ole käännetty, ja nyt mä odotan, että tuossa niin eturivillä kääntyy silmät mua päin, ja sitten mä mietin silleen, niin kuin, että mutta nyt mä oon aika varma, että joo, ei, tälle ei ole olemassa käännöstyötä vielä. Tämän jälkeen, tämä on tosiaan siis nimeltänsä, tämä on Fragments of Sky Silver, mikä kertoo ensimmäisestä Tokion Graalin sodasta. Me ollaan ihan eri kaupungissa kuin Tokio, by the way, Fate Stay Nightissa. Me ei olla Tokiossa ollenkaan. Tokio ei, onkohan se edes asia Fate Stay Nightissa. Fate Stay Night sijoittuu semmoiseen kaupunkiin Fuyuki City, mikä on oikeassa elämässä, jos haluatte mennä Fuyuki Cityin, olen mennyt sinne. Sen nimi on Kobe Japanissa. Se on hieno kaupunki. Siellä on tosi paljon semmoisia matkakohteita, mitkä on vaan ihan suoraan Fate Stay Nightissa olemassa. Mä kävelin siellä koko päivän siihen saakka, että mä laahustin mun toista jalkaa ja siellä oli tosi iso reikä pohjassa ja mua sattui koko seuraavan päivän. Mä en katunut sitä ollenkaan. Mä oon käynyt siellä sillalla ja niissä taloissa. Tosi siistiä. Ja sitten aina kun mä sanoin sen kaverit, on vaan silleen, että ok, sä oot käynyt talossa. Joo. Sitten päästään semmoisiin niinku ihan pohja juttuihin, mitkä on semmoisia, että niitä jälleen kerran käännöksiä ei välttämättä ole muuten kuin fanipohjallisesti, mutta ne ei tunnu liittyvän niinku silleen suoranaisesti enää mihinkään, eli Fate Requiem ja Fate Type Redline. Huomaatte, että jälleen kerran niinku nyt näitä nimiä alkaa olemaan. Stay Night, Zero, Apocrypha, Strange Fake, Requiem. Oh, voi jumala. Joo. Tuossa Fate Requiem, se kertoo ajasta sen jälkeen, kun Graalien sodassa tuli niin mainstream, että se aloitti kolmannen maailmansodan. Ja sitten Fate Redline, Type Redline kertoo siitä, kun semmoinen jätkä kuin Kanata Akagi matkaa ajassa taaksepäin vahingossa, kun se löytää sen mummon ullakolta asioita ja sitten asiat vaan teleporttaa sen takaisin ajassa. Mutta näihin ei ole siis, nämä ei liity enää niin kuin suoranaisesti mihinkään, vaikka mä yritin kaivaa, että onko näillä joku liittyykö nämä johonkin aikalinjaan. Nämä on sen verran tuoreita teoksia, että näistä voi tulevaisuudessa kasvaa niiden omat aikalinjat. Te voitte miettiä näitä semmoisiin siemeninä, mitä ne vaan tiputtaa, ja sitten aina kun ne haluaa palata siihen, niin ne vaan kasvattaa niitä, mistä päästään takaisin siihen, että jos ette aloita nyt, niin niitä on kohta taas lisää. Tosi paljon lisää. Päästään Fate Samurai Remnanttiin, mikä on siis se tämän vuoden peli. Tämä ei ole enää siis, tästä ei ole olemassa käsittääkseni animea tai mitään muuta vastaavaa. Tämä on action RPG, mikä tulee silleen pleikkari neloselle, pleikkari vitoselle. Ja ainoa asia, mitä me oikeastaan mun käsityksen mukaan tiedetään tästä, on se, että sä oot tämmöisessä open world seikkailumaailmassa ja sä voit vetää porukkaa turpaa servanttina, se on tosi siistiä. Siis on kaikki, mitä mä tiedän siitä tällä hetkellä. Mä toin sen ylös tänne lähinnä sen takia, että jos te haluatte tutustua johonkin niinku semmoiseen Fate-asiaan ilman tutustumatta mihinkään näissä, mitä mä ennen sanoin, niin meillä ei ole mitään suoranaista linkkiä, että tämä liittyisi mihinkään. Eli tämä nykyisillä tiedoilla on semmoinen, että te voitte vaan ostaa tämän sitten, kun se tulee alkaa pelaa. Tämä ei välttämättä kerro teille, mistä niinku, mikä on koko Fatein ydin ja niin edelleen, mutta tässä on yksi Fate-teos, mihin te voitte tutustua säp ja rap saman tien. Mutta ei nyt, koska se ei ole vielä ulkona. Tämä oli vaan oikeasti iso mainos Fate Samurai Remnantille. Mut joo. Sitten päästään puhumaan tämmöisestä hienosta asiasta kuin nasuverse. Kuinka moni täällä on kuullut sana nasuverse? Okei, mulla on iso yleisö täällä nostaa käsiänsä, se on ihan hyvä. Fate ei kuitenkaan ole yksin. Fate ei missään nimessä ole yksin sen omassa maailmassa. Meillä on kokonainen laajennettu universumi, mihin Fate sijoittuu. Yleensä, niin kun mä kuulen keskusteluissa, niin porukka puhuu Feitistä. Se on ihan kiva, porukka puhuu Feitistä. Mutta aika harvemmin porukka sit puhuu niistä muista asioista tavallaan liitännäisenä Feittiin, ellei kyseessä sit oo jo niin kun erittäin harrastuspohjaisesti siinä jo mukana olevat fanit, jotka sit tietää siitä laajemmasta asiasta. Päästään
siihen, että Kinokon Asu ja Takashi Takeuchi ei tehnyt kuitenkaan Fate Stay Nightia ensin. Niiden ensimmäinen teos oli vuonna 1998 tehty webnovel nimeltä Karano Kyokai. Tämä ei ole miltä se webnovel vuonna 1998 näyttää, sori. Muuten mä olisin lukenut sen jo. Varmaan asetin, kun mä olisin saanut tietokoneen mun käsiin. Nämä on adaptaatiosta ja päivitetyistä versioista kuvia. Siitä on siis tehty vuonna 2004 light novel ja sarja elokuvia. Yhteensä 8 elokuvaa. Ne on erittäin hyviä, kantsii kattoo. Näihin te ei täydy edes tietää mitään Feitistä. Te voitte vaan etsiä Karano Kyokai ja alkaa katsomaan. Minkä takia se on tosi etu, että jos te oikeasti tutustutte siihen, että mitä Feitin ulkopuolelta löytyy, niin teidän ihan oikeasti, teidän läksyt vähenee tosi vähän. Te voitte oikeasti vaan katsoa sen yhden elokuvasarjan ja tykätä siitä, ja sitten sen jälkeen rupeaa miettimään, että no nyt Feit kuulostaa kivalta, että se on tässä samassa maailmassa. Sitten on olemassa toinen teos tähän samaa maailmaa, ja tosi moni Type Moonin fani harmistelee tätä, koska tästä on niin vähän. Tässä on Tsukihime. Tsukihimestä on tulossa käsittääkseni, ellei siitä ole jo tullut, täydet remakeit, missä pitäisi olla englanninkielinen käännös, joo. Nämä on jälleen kerran täysin erinäisiä, nämä ei liity Feittiin, muuten kuin sillä, että ne tapahtuu samassa universumissa, samat kirjoittajat. Näillä on tiettyjä semmoisia niin kuin risteävyyksiä referenssipohjalla, eli joku satunnainen hahmo jossain, otetaan vaikka, mä en tiedä tätä varmuudella, mä heitän esimerkin, eli tää ei ole oikee, tää ei ole totta. Sanotaan vaikka, että Fate Apocryphassa voi esiintyä Tsukihimen hahmo. Näin ei käy, tietääkseni, varmaa. Mutta siis tää on se, miten referenssejä tapahtuu näissä sarjoissa. Sä voit nähdä kulman takaa jonkun hahmon, joku hahmo voi puhua jollekin muulle hahmolle, jonka sä tunnistat muualta, ja sä voit sen jälkeen luoda asia yhteen, että nää liittyy toisiinsa. Mutta se, miten ne liittyy toisiinsa, on sit ihan eri juttu. Tsukihime kertoo sellaisesta jätkästä kuin Tōno Shiki, joka pystyy näkemään kuoleman viivoja ja välittömästi tappamaan vihollisensa. Se tosta noin vaan, se joutui onnettomuuteen, se tuli happoa sen silmiin ja sitten se meni, se oli Daredevil, sorry. Se joutui onnettomuuteen ja sitten se sai supersilmät, ei muuttunut sokeeksi. Ja nyt se vaan pystyy nähdä tommosia, niinku, jos tuossa on sen silmät aktivoituneena, että jos mä nyt katsoisin teitä tälleen, niin mä näkisin punaisia viivoja pitkin pitäjää. Ja sit jos mulla olisi vaikka joku heittoveitsi tai joku muu, ja mä päätän, että tonne, niin sen mä voisin vaan niinku välittömästi murhata jonkun. Sen takia mä osun niiden niinku elämän ytimeen tai muuta vastaavaa, ja mä katkaisen sen lähteestä saakka. Tää on tosi siisti voima, äärimmäisen rikki. Tätä ei saa sekoittaa missään nimessä. Tōno Shiki on hahmo, joka omaa siis kyvyn Mystic Eyes of Death Perception, ja se ei liity mitenkään Karano Kyokain päähenkilön Ryōgi Shikiin, joka omaa Mystic Eyes of Death Perceptionit. Ihan sen saman voiman. Mä yritin katsoa, että onko näillä joku oikea yhteys, ja mä pitkään kaivelin foorumeita ja sun muuta vastaavaa, että onko nämä eri maailmoissa, onko nämä niinku vaihtoehtoversio toisistansa. Joku sanoi, että näillä on jonkinlainen etäinen perheyhteys, ja nämä sijoittuu silleen niinku eri maailmoihin, missä riippuen kummassa maailmassa me ollaan, niin jompikumpi näistä kahdesta saa nämä supersilmät. Ja nämä tarinat kertoo tavallaan siitä, että no jos tämä henkilö saa nämä supersilmät, ja tämä toinen tarina, että jos nämä henkilö saa nämä supersilmät. Mä en sano, että tämä on faktuaalista, tämä on se, mitä mä oon tutkinut. Mä en oikeasti perehtynyt Tsukihimeen, vaikka mun olisi pitänyt, koska mulla on paljon ihmisiä, jotka sanoo, että oikeasti perehdy siihen Tsukihimeen. Me päästään viimeiseen tämmöiseen niin kuin sivuprojektiin, mikä on näistä henkilökohtaisesti mua kiinnostavin. Tästä on olemassa... Käsittääkseni tästä on tulossa anime-elokuva. Tämä on Mahotsukainen Joru, ja tämä kertoo Aosaki Aoko-nimisestä tytöstä, jonka pappa vaan yhtäkkiä päättää, että Aosaki Aoko on muuten velho, ja sitten Aosaki Aokolta ei käsittääkseni edes kysytä, että se vaan raahataan jonnekin muualle, että nyt sä opettelet velhoksi, ja sitten se opettelee velhoksi. Ja tämä on se koko tarinan premissi niin kuin silleen hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi. Mä ehkä... oion vähän pitääkseni tämän teille mahdollisimman jälleen kerran helposti pureskeltavana. Mutta tästä on tullut vuonna 2022 ja 2023 semmoiset hienot remakeit, mitkä vastoin kaikkea niin kuin semmoista todennäköisyyttä oikeasti omaa englanninkielisen käännöksen. Tän voi löytää saman tien käsittääkseni ja sen kun rupeaa menee pelaamaan.
Ja tästä pitäisi tulla tosiaan tämän vuoden loppupuolella Ufotablelta elokuva-adaptaatio. Ufotable oli se sama, joka on tehnyt siis nämä Unlimited Blade Worksit ja Heaven's Feelit. Ufotable tykkää tehdä paljon Fateille omaa animea, eli jos mietitte, että kuka on tehnyt Fateille animea, se on todennäköisesti Ufotable. Muitakin studioita toki löytyy, mutta se on se, niinku, se on paras. Mutta tosiaan, nämä on kaikki osa semmoista isompaa yhtenäisyyttä. Mä näytin tämän viimeisen osan teille sen takia, että jos teitä kiinnostaa Fate, niin tutustukaa ihmeessä Fateen. Sen jälkeen, kun te olette tutustunut Fateen, sanotaan nyt vaikka, että te olette kattonut vaan ja ainoastaan Fate Stay Nightin, kattonut, lukenut jotenkin, niin te voitte suoraan rupea miettimään jotain näitä muita, jos te haluatte nähdä sitä laajempaa maailmaa. Ne ei spoilaa Feittien asioita. Jos mitään, niin esimerkiksi Karano Kyokai on jopa siitä tosi siisti, että se syventyy tosi paljon siihen, että miten maagit edes toimii. Mitä maagit haluaa, miten ne kasvaa, miten ne kehittyy ja mitä magia edes on. Siellä on semmoista maailmanrakenteellista asiaa. Sunnuntaina on tulossa tuttuun tyyliin Type Moon keskustelupiiri, mikä on aika pitkä semmoinen paikka, mihin te voitte tulla juttelemaan, että jos tulee kysymyksiä tai aatteita tai te haluatte, en mä tiedä, tietää jotain Fatein tai Fatein universumista tai siitä laajennetusta nasuversesta, niin sinne kannattaa ehdottomasti tulla kyselemään. Mä oon itse siellä varmaan ainakin jonkun tunnin tai puolitoista, kun mä yleensä tykkään mennä sinne sisään ja sit ulos. Mashu on paras tyttö, ei mulla muuta. Kiitos. Mulla on teknisesti 3 minuuttia, nyt jos jollakulla on kysymys, niin mä voin nopea ottaa. Okei, siellä. Mihin mä pleissaan Nekoarkin? Parodiasivuille, mihin se mun mielestä kuuluukin. Onks mitään muuta? Ei näy, jes. Muistakaa jälleen kerran juoda. Mennään pitää kiva koni.